vaikka heidät rokotetaan, niin he ei saa siitä samanlaista immuunivastetta sit sitä sairautta vasten kuin nuoremmat ihmiset. Niin yksittäinen tämmöinen koe on muistaakseni 65-vuotiailla ihmisillä, että heille annettiin tällaista rapamysiinin kaltaista yhdistettä ja sitten heidät rokotettiin muistaakseni influenssaa vastaan, niin se rokotevaste oli parempi. Eli se rokote toimi paremmin, kun sitten oli annettu sitä rapamysiinia myös. Mutta ihmisillä ei ole sen enempää. Että lemmikkikoirillahan on toinen, missä on sitten näytetty, että sydänterveydessä on tapahtunut suotuisia muutoksia. Mikä sitten on niin kuin metformiini teidän tutkimusten kannalta? Diabeteslääke, vanha sellainen, mutta mikä siinä on sellaista, joka voisi sitten saada aikaan sen, että elinikä pitenisi ja ne terveet vuodet myös? Se taas kite menee sinne aineenvaihdunnan ja sen energiatasapainon säätelyyn, mitä diabeteshan siellä insuliinisignalointi ja muut toimii puutteellisesti, niin se myös linkittyy muutaman mutkan kautta tuohon mTOR-signalointiin. Niitä samoja, osittain samoja reittejä pitkin se vaikutus tulee, mutta se, että mikä takia ajatellaan, että metformiini voisi myös vanhenemiseen vaikuttaa, niin ne on myös tämmöiset havainnointitutkimukset sitten ihmisaineistosta, missä on nähty, kun on vertailtu, että on ihmisiä, jotka syö metformiinia ja toisia, jotka ei, niin siellä nähdään vaikutus siihen elinikään, että se on ikään kuin sitä kautta tullut, että on havaittu, että sillä saattaisi olla vaikutusta ja nyt on todettu, että sitä pitää sitten tarkemmin selvittää. Se metformiini alentaa liian korkeaa verensokeria ja se ei aiheuta hypoglykemiaa, vaan se insuliinin herkkyys paranee maksassa. Ja maksahan on tietysti keskeinen tässä prosessissa. Sitten taas tiedetään esimerkiksi, että liikunta parantaa insuliinin vaikutusta siellä kudoksissa, siis lihaksissa, nimenomaan lihaksissa. Niin kuin tavallaan meneekö tämä jollain lailla myös ikään kuin enemmän sinne syvemmälle, että kun aina sanotaan nämä terveelliset elintavat ja liikunta ja muuta, niin onko tämä fiksu lääke, tämä metformiini? No tuossa itse asiassa mennään tosi mielenkiintoiseen kysymykseen siitä, että onko näistä, olisiko tästä metformiinista lisähyötyä silloin, jos muuten jo elintavat olisi oppikirjamaiset. Sitä ei osaa kukaan sanoa, koska nämä populaatiotutkimukset, niin tietysti koska metformiini on diabeteslääke, sitä on toistaiseksi syöneet pääasiassa diabeetikot ja heillä nähdään, että sillä on niin kuin elinaikaan mitä ilmeisemmin suotuisia vaikutuksia. Nimenomaan juuri tämä TAME-tutkimus, siinä olisi tarkoitus antaa metformiinia ihmisille, joilla ei ole vielä diabeettista, niin sit ehkä osattaisi vastata siihen kysymykseen, että onko se parempi tai onko siitä lisähyötyä, mutta toistaiseksi se on ihan puhdasta arvailua ja spekulointia, että onko itse asiassa, olisiko itse asiassa hyödyllisempää vaan, paljon tutkitaan, niin siellä on sitten löytynyt metformiinin kohdalla hyvinkin monta kohtaa, missä 150 metrin päästä poistu ensimmäisestä liikenneympyrästä liittyvään ratapihan katu. Sillä on myös vaikutusta tämmöiseen autofagiaan, eli tämmöiseen solujen itse puhdistukseen, eli se on pitää niin sitä omaa huonettaan siistinä ja metformiin näyttää sitä, että autofagiaa, eli tähän siistimistä korjaava, siinä on näytösosyymin vaikutukset, jotka on tämmöisiä siivouskomeroita tavallaan, perusia vaikutuksia siihen. Sitten on tosiaan tämä mitokondrien vaikutukset. Sitten metformilla on myös tulehdusta vähentävää vaikutusta, joka nyt ehkä sitten saattaa liittyä tähän mitokondrien vaikutuksiin, tähän tämmöiseen adenosiini, monofosfaatti, proteiini, kinaasi, niin se vähenee se kinaasi. Kun se mitokondriokompleksi, kun mennään siellä, vähenee tai estyy, niin sitten tämä AMP lisääntyy ja tämä kinaasi lisääntyy. Tällä näkyy Suomen vaikutuksia muun muassa tähän vaikutusvälittiin ja ilmaantumisia. Taas sitten tiedetään ja on tutkittu paljon kroonista hiilistä tulehdusta ja vanhenemista, niin siitä syntyy sitten ajatus, että olisiko näillä metformiinin tulehdusta vaikuttavilla vaikutuksilla sitten taas sitten ja sitä kautta sitten myös nämä vanhat solut
geneettiset vaikutukset, eli miten geenit sitten saavat niitä vaikutuksia aikaan. Ja tuollaan vaikutuksia myös tämän perumaation mekanismi. Eli tässä on hyvin monia kohtia niin noin niin kuin koetilanteessa ja koeputkessa. Metformiinin vaikutus hyvin moneen mekanismiin, jolla on merkitystä vain ihmisen kannalta. Se on niin se yksi puoli, mikä takia metformiini on ollut kiinnostavaa. Ja toinen on sitten se, että metformiini on käytetty diabeetikoilla erilaisissa tutkimuksissa jo kymmeniä vuosia. Siellä on sitten havaittu, että metformiinia saaneet diabeetikoilla on jopa estämään diabeettisen syntyvän metformiinia antamalla. Tässä kohtaa voi sitten pohtia, niin kun on nämä mitokondriot ja niiden toimintahan kuitenkin heikkelee vaan. Enemmänkin nyt suosittelisin, jos jotain rupeaa ottamaan, niin enemmänkin sitä kannattaa ottaa näitä käytössä olevia lääkkeitä, joilla voidaan ainakin näitä valtimosairauksia estää, koska se on kuitenkin iso ongelma. Nämä on niin tutkimusvaiheessa olevia erilaiset yhdisteet ja metformiini mukaan lukien vanhemmisen estossa edelleenkin niin
tutkimusvaiheessa olevia, en nyt suosittele sitä tässä vaiheessa vielä kaikille. Tässä ehkä tulee vielä myös tämmöinen ympäristöasiakin otettu esille, eli performanssi kuitenkin, kun sitä rupeaa kaikki käyttämään, niin sitten sitä menee myös sitten ulos tänne mukana luontoon ja vesiin, ja mikä sitten se vaikutus siellä on, jotakin voidaan tutkimaan. Tässä on aika monia tietysti tämmöisiä ulottuvuuksia. Ja milloin se lääke pitäisi aloittaa? Milloin se lääke pitäisi aloittaa ja varaa tämä ei ole oikeastaan tietysti metformiinia koskeva ongelma, vaan mitä tahansa musta ehkäisevää hoitoa koskeva ongelma. Tässä vaiheessa verenpaine lääkitys kannattaisi aloittaa, no mä itse asiassa sitä mietin, että jos on aihetta, se pitäisi aloittaa just lääkitystään sikymyksen. Koska tietysti tämä tietenkin on varmasti ihan metformissa sama juttu. Tässä tämä tutkimuksessa on jo keskimäärin 70-vuotiaat ja nämä tutkittavat, eli hyvä kysymys sitten, kun niitä tuloksia tulee, niin voidaan sitten kysyä, että mitä sitten jos on saanut vaikassa. Mutta mulla on tapaa tietysti ihan järkevää, että yleensä näissä monissa leikkäissä tutkimuksissa, niin tutkittavat on meidän painotutkimuksen vasta, kun sinä olet ollut tätä ikäluokan päätsinä, kun on 70-vuotiaat, niin parempi ehkä voi olla vaikea saada. Ja toisaalta sitten nämä tutkimukset kuitenkaan voi hirveän pitkään kestää, tai mikin kestää keskimäärin 3 vuotta. Jos puhutaan kovin nuorta väkeä, niin vuodessa, että vielä kroonista sairautta niin kehittää, että siellä on tapahtunut melkoinen saada sitä mitään tuloksia jälkevässä ajassa. Tämä on aina pystynyt niin kompromissia. No mitä ovat sirtuiinit ja miten liittyvät vanhenemistutkimuksiin vanhenemiseen? Sirtuiinit on ryhmä molekyylejä, jotka vaikuttaa siihen epigenetiikkaan, eli käytännössä histonimolekyylien suunnittelyyn siihen, että miten DNA on pakattu ja sitä myötä sitten siihen, että mitä geenejä ilmennetään, niin ovat tämmöisiä molekyylejä ja sitten eläinmalleissa puhutaan madoista ja kärpäsistä erityisesti, niin on nähty, että näillä sirtuiinin määrällä on vaikutusta elinikään ja näitä pidettiin sanotaan noin 10 vuotta sitten vielä, niin tätä sirtuiinien määrää vaikuttamista pidettiin tosi tai niiden aktivoimista pidettiin tosi mielenkiintoisena, mutta hiirikokeissa ei ole sitten sirtuiinien itsensä määrän muuttaminen, niin se ei ole hiirillä lisännyt tai vaikuttanut sillä lailla elinikään kuin mitä olisi voinut näiden selkärangattomien kokeiden perusteella päätellä. Eli mihin tällä hetkellä sitten se hiivain tutkimus kohdistuu tässä vanhenemisen hidastamisessa ja sitten niiden terveiden elinvuosien lisäämisessä? Kyllä se niin kun yhtenä ihan selkeänä tämmöisenä mielenkiinnon kohteena nähdään just tämmöiset lääkkeet, jotka on jo hyväksytty markkinoille johonkin muuhun tarkoitukseen, niin kuin metformiini näistä nyt selkein esimerkki, koska tämmöisten kanssa voitaisiin aika nopeasti mennä sitten sellaisiin tutkimuksiin, jossa niitä annetaan isommalle joukolle ihmisiä, kun tiedetään jo, että niillä ei ole mitään vakavia sivuvaikutuksia, kun niitä on johonkin muuhun tarkoitukseen. Toisaalta myös sellaiset lääkkeet, joilla pyritään tuhoamaan näitä senesenttejä jakautumisensa jo lopettaneita soluja, niin siinä ollaan sitten alkuvaiheessa, mutta että siinä on sitten tämmöisissä ihan alkuvaiheen tutkimuksissa kuvaavaa näyttöä, mutta että niissä ollaan sitten enemmän alkuvaiheessa kuitenkin. Jos metformiinitutkimus tuottaa suotuisia tuloksia vanhenemisen hoidossa, ajatusmallin muutoksena, niin se on todella mielenkiintoinen mun nähdäkseni.
Entä Laura Kananen? Niin, ihan lyhyesti sanottuna se, että mitä esimerkkejä oli näistä vanhenemisen myötä yleistyneistä sairauksista, että hoitamalla vanhenemista niin hoidettaisiin ihan näitä kaikkia. Eli puuttumalla vanhenemisen tunnusmerkkien toimintaan jollakin turvallisella tavalla, oli se sitten elintapa, ruokavalio tai joku pieni annos metformiinia, jos näin todetaan, että näin kannattaa tehdä, niin voitaisiin hoitaa montaa sairautta yhdellä kertaa, eli monta kärpästä yhdellä iskulla. Joo, ja jos tähän jatkan, niin sehän siinä teimissä on myös ideana, eli että ikään kuin se päätepiste ylipäätään, että jos me hoidetaan yhtä yksittäistä sairautta, niin sitten todennäköisesti joku muu sairaus alkaa vaivata sitä vanhenevaa ihmistä, niin ei tavallaan ole niinku järkevää ottaa napsia yksi kerrallaan niitä yksittäisiä sairauksia, vaan puuttua siihen prosessiin, joka myötä vaikuttaa kaikkiin näihin. Niin juuri tämä, että monta kärpästä yhdellä iskulla lähestymistapa tähän, niinku, millä lailla ajatellaan vanhenemisesta. Tutkimuksessa tutkitaan ikäisiä pelkkä metformiinin ottaminen terveillä ikäihmisillä ikääntymiseen liittyviä sairauksia, sydän- ja verisuonitauteja, muistisairauksia ja jopa syöpää. Mitä kautta syöpä voisi vähentyä, professori Timo Strandberg? No se on kalorajoitus ilmeisesti. Jos on täytellä, että se metronomilla on kalorajoituksen tyyppisiä vaikutuksia, niin varmasti sillä on vaikutuksia sitten myös tämän syövän kehittymiseen. Ja jos tällä on esimerkiksi näin geenien stabiilisuuteen tai vakautumiseen eroista vaikutus metronomilla, niin sitä kautta tietysti voi kaikkia näitä elintasosairauksia vähemmän kuin muilla. Puhutaan tästä perinteistä Okinawa